Arvoisat ihmiset, nyt olemme tulleet Järvenpään Nummenkylään. Täältä löytyy mieletön erillistalo. Lähdetään kattoo. Nyt yllätetään lissukoputuksella. Tunnistitko biisin? Moi! Terve! Tervetuloa! Mitä Mimmi? No mitäs Mimmi, siis mursitit sä äsken mulle? Ei, se oli Enter Sandman. En mä ymmärtänyt. No ehkä se ei ollut ihan mintissä toi koputus. Mut siis tervetuloa! Olemme erillistalossa 111 neliöä. Yläkerrassa on 4 makuuhuonetta ja WC. Alakerrassa löytyy keittiö, sauna, pesutilat, kodinhoitohuonetilat on niinku kompleksi. Mennään kohta kattoo. Ja olohuone totta kai löytyy. No niin, meni ihan sun niinku höpöttelystä. Menikö? Taas. Joo, tässä on tämmönen vaatehuonetila. Joka Onpa on hei modattu kiva, sitten. tiedätkö, silleen, tässä kamat pois, tonne kaikki. Ja sit kun tullaan tänne asuntomaailmaan, niin all is clear. Tiedätkö, mistä mä tykkäsin heti, kun mä tulin tähän sisälle? Totta kai nähdä niinku sinut, mutta sun takana olevat liukkaat. Totta, täällä on ihan mieletön vielä Mekin säilytystila. luvattiin, että ei uskalla avata. Toi on magee. Täällä Siis on ensimmäisenä hengaritilaa, sitten täällä on ihan niin kuin säilytystila. tuut sisälle, tommonen niinku erittäin bueno näkymä heti edessä. Ei sen tarvii aina olla peili. Ei tarvi. Mun mielestä on jopa parempi tässä kohtaa, että se on tämmönen ei-peili. Tässä on hyvin säilytystila. Mä oon tosi iloinen siitä, että löytyy täältä kaapistot ja sit sulla on vielä tämä tila täällä. Ja tätä lapsiperhe tarvii. Kerron syvällä kokemuksen rintaäänellä. Avataanko me niinku ovet järjestyksessä silleen, niinku, että... No mennään. Ollaan kerrankin järjestelmällisiä. Yleensähän me ei olla yhtään. Sieltä löytyy Los Toilettos. Kyllä, vessa. Tämähän on kätevä. Mikä on kätevä? No, et sulla on vessa suoraan sisäänkäynnin vieressä. Ai niin joo, että Tai sitä uloskäynnin. koppareissulta ja hirveä pissa. Niin sulla on. Tarkoitan. Okei, tässä on WC. Perus. Tiedätkö, niin kuin vessan kuuluukin olla. Et sieltä löytyy the main thing. Peilikaapista varmaan löytyy ehkä hampaidenpesuvälineistä ja sen semmosia. Aika jees. Toimiva. Olisiko sulla sitten seuraavaksi mitä tarjota? Katsotaan. Äläkä nyt tartu tuohon, mitä mä sanon. Ai, mihin? Muista sen ohjelma, se tartu mikkiin. Muistatko? Mä en muista tätä. Mä en ole varmaan Mä katsonut heittelen tätä. joka videolla sulle näitä No niin, ohjelmia. Niin kuin välillä tuntuu, että oot sä kattonut telkkaria niin kuin lapsuudessa ollenkaan. Mä oon kattonut Pikkukakkosta. Heti 18-vuotiaana niin lopetit sen. Niin lopetinkin. No tässä on sitten On hei. kodinhoitohuonetilaa. Eli siinä on pesukone, sitten on kuivuri, taso mihin laskee vaatteita. Ja miksei myös voi toimia lastenhoitopöytänä? Sä saat kaappeihin laitettua just siihen niin kuin tarvittavia juttuja. Sitten sieltä löytyy varmaan just lissu, virhe. Se oli virhe. Ja tää on remontoitu täysin, tää kylpyhuone, sauna. Oliko 2022? 2022, kyllä. Ja tää talo on muuten valmistunut vuonna 2007. Mä en tiedä miksi, mutta mä tykkään harmaasävyisistä laatoista. No neutraali. Neutraalikin on vähän silleen, että Onko se niinku huono onko tai? niinku leimi. No mutta Et tää on taas tää sun greike. Mun mielestä harmaa on vaan tyylikästä. Mä yritän nyt puhua tälleen näin, koska mun fleda on menossa koko ajan siihen. Niin, Silver Fox. Silver Fox. Oi että, tiedätkö Tero, mä kyllä tykkään semmoset George Clooneysta, joka on semmonen Silver Fox. Sä tykkäät vähän vanhemmista miehistä. No mutta... Shut your trap. Hei, vitsi miten magee sauna. On muuten hieno. On. Mä tykkään tämmöisestä niinku, ne ketkä on kattonut näitä videoita, muuten hei, tässä vaiheessa pakko sanoa, mikäli et ole vielä tilannut tätä kanavaa, tee se, koska se supporttaa meitä, me laittaa lisää, tiedätkö, pensaa liekkeihin, kun me tehdään näitä. Mä oon useammassa jaksossa sanonut, että sauna on mulle se tärkein juttu. Vitsi on hyvä. Tää on niinku napakat lauteet, miten makee toi kiuas, ja sit mä tykkään tästä paneelista, niin katossa kuin seinistä. En oo muuten nähnyt aikaisemmin tämmöstä kulmaa. En mäkään. Totta. Mulla ihan uusi tuttavuus. Ja ilmeisesti tämän harvian kiukaan saa tästä paneelissa päälle. Ei kun kato, tämähän on puulämmitteinen. No eikä ole. Pitää hakata puut tuolla ulkoa. Eikä ole. Sä yrität huijata mua. No mä yritin vähän heittää. Älä yritä nyt. On makea, on hyvä, on riittävän kokonen, jotta pystyt operoimaan lapsiperheessä. Huomaatko, kun mä nyt niinku tyrkytän tätä lapsiperheelle? Koska sä et näe vielä, mutta mä näen suoraan tuossa edessä leikkipuiston. Ja mä voin sanoa 3 lapsen vanhempana, niin se, että lapset leikkii ja sä näet tosta heidät ikkunasta leikkimässä, niin se on parasta. Ja sitten piha menee myös tohon leikkipuistohuudeille. The Voice of Kitchen. Se pitäisi tehdä tässä keittiössä, koska tää on laitettu vähän aikaa sitten. 2018 puustelinkeittiö.
Mä tykkään tästä väristä, niin tässä taustassa ja tässä tasolla. Mä tykkään tästä tosi paljon. Musta allas, vaaleita yläosaa. On ajaton, on tyylikäs. Tässä ei ole niinku mitään liikaa. Löytyy induktioliesi, löytyy vielä integroidut uuni, mikro. Sitten jääkaappi, pakastin. Ja minkä kokoiset. Täyskorkeat nimenomaan. Siis jos ajatellaan, että on 4 makkaria, alakerrassa on tää niin sanotusti yhteinen tila. Niin nyt on sen kokoiset niin kuin kaapit, että mahtuu isollekin perheelle safka. Mahtuu tehdä pakkaseen viikon ruoat. Kyllä. Ja tässä keittiössä on kans tilaa tosi hyvin käytetty. Ja tästäkin pystyy silleen taas, että vanhemmat vetää sen KPS, että kumpi tiskaa ja kumpi tekee ruoan, niin toinen voi tiskaa ja tietysti voi käyttää myös tiskikonetta, mutta toinen paistelee tässä jauhelijat. Mä en voi sille tehdä mitään, että mä itse henkilökohtaisesti tykkään enemmän siitä, että sulla on keittiö erikseen näin, kuin että se olisi täysin auki olohuoneeseen, jossa sä näet vaikka telkkarin ja kaiken muun. Että tavallaan sä voit ihan rauhassa olla täällä. Siis sehän riippuu tilasta. Riippuu Tähän tilasta, tilaan nämä sopii asioita. Niin on. Ja vähän, että minkälainen keittiöihminen olet. Minkälainen keittiöihminen minä olen? Sä voit kysyä tosissaan. Kysytkö sä multa, millainen keittiöihminen Niin, sinä sä sanoit, olet? että riippuu minkälainen keittiöihminen on, niin minkälainen keittiöihminen minä olen. No sä et kyllä viihdy keittiössä. Paitsi syömässä. Ja sä ehkä tykkäät enemmän siitä, että se keittiö on auki, koska sit sä voit huutaa sille ihmiselle helpommin, joka toimii siellä keittiössä. No kelle mä nyt huudan? Noin kuin minulle. Mutta hei, tähän menee iso ruokailuryhmä. Tässä on nyt 6, mutta tähän pystyy Tähän mahtuisi vielä isompi. Siis oikeasti 10 henkeä. Mahtuisi heittämällä. Olohuone, mulla tulee semmonen lounge-fiilis. Mä tykkään niinku loungeista, eli kulmasohva. Ei semmonen niinku liian, tiedätkö, kun joku olohuone voi olla, se on niinku liian iso ja semmonen, että se ei ole semmonen niin intiimi. Mä tykkään tämmöstä enemmän intiimistä niinku lounge-tyyppisestä, kun tässäkin esimerkiksi, jos perhe viettää yhteistä aikaa. Kaikki on tässä niinku yhdessä. Ei ole silleen, että sä huutelet, hei Kalle! Pystytkö tulemaan vaikka pelaamaan munkaan Uno-kortteja? Saatko kiinni siitä? Sain. Ja tässä on mun mielestä täydellinen paikka laitettu tälle telkkarille. Tää on telkkarin paikka. Se on telkkarin paikka. Ja tää on ihan nappivalinta tämän sohvan paikalle. Että jos mun pitäisi järjestää tää huonejärjestys jotenkin uudestaan, niin en mä järjestä sitä uudestaan. Se olisi just näin. Se olisi helppo duuni järjestää uudestaan. Niin. Ei tarvi. Ei tarvi. Tää on nappivalinta näin. Katsotaan hei, tässä näkyy takapiha. Tässä on tosiaan terassi. Siihen saat terassikaluston. Ja sitten heti tästä takana on toi leikkipuisto. Niin kuin mä äsken sanoin, se, että sä näet ikkunasta, kun lapset leikkii, niin on erittäin buena. Tässä voisi ajatella, että tässä asuu yhtiössä aika monta muutakin lasta, että sieltä löytyy sitten leikkikaveria pienemmille ja isommille. Ja hei, Niin. Angry Birds. Angry Birds toi. Tiedätkö mikä on Angry Birds? Tiedän. Hyvä. Kivi. Oikeesti, en mä niin tajua. Tässä on hyvä myös se, mutta esimerkiksi lapsista, että ne voi täältä niinku ravata, tulla syömään, ottaa vettä. Sitten sä voit kätevästi käydä viemässä kaikkea evästä tästä niille. Voi olla vähän niin kuin oven auki koko kesä tässä ja lapset Niin, sä on oot tuolla. itse portsarina siinä. Niin, toi on vähän niin kuin ekstra takapiha. Ihan kuin olisi omaa pihaa toi alue tuolla takana. Just sopivan kokoinen. Mua vähän houkuttelisi pyörähtää yläkerrassa, koska siellä on perheen makuhuone. Mennään Ja yläkertaan. 4 kappaletta makuuhuoneita, niin jännä nähdä, miten ne sijoittuu siihen. Niin ja minkälaisia huoneita kyllä on. Niin, kyllä. Mennään katsomaan. Let's go. 5 hours later. Hello. Tiedätkö, mikä tulee ihan ensimmäisenä mieleen? No? En nyt liity tähän asuntoon silleen, mutta tässä olisi tosi makea tehdä se video. Älä avaa väärää ovea. Tässä olisi 4. Itse asiassa on 5 ovea. Niin kuin tonne. Niin onkin. Mistä lähdetään hei liikenteeseen? Lähdetäänkö joka siitä, että portaikossa on siis meillä ilmalämpöpumppu. Aika hyvä paikka sinne. Tulee viilennystä ja lämpöä. Sä saat alakertaa ja sitten tännekin. Näin. Lämpöhän nousee ylös näin niin kuin alan miehenä. Se on niinku Let's go. kutkuttelevan näköinen ovi. Täällä on siis WC-kylpyhuone. Tässä pystyy käymään suihkussa. Siinä löytyy toi seinämä, että vesi ei roisku. Yläkerrassa, kun on makkarit, niin on tosi tärkeää, että löytyy myös sitten sitä WC- ja hampaidenpesutilaa. Kun sä valitsit tämän vessan, niin saaks mä valita sitten? Täältä löytyy makuuhuone kautta. No, ehkä heillä se on tässä tapauksessa niin tämmönen työhuone kautta Harrastetila. harrastetila. Tässä musisoidaan myös. Apulanta on kyllä kova. Mä oon ollut, onks mä ollut kerran vai 2 Apulannan keikalla? Mäkin on muuten ollut joskus. Joo. Mä tykkään tästä, että on niinku muotoja näissä huoneiden katoissa. Vähän persoonallisuutta. Tuo on ihan erilaista meininkiä.
Sitten tässä on hyvin kaappitilaa. Se on tälleen upotettu jännästi vähän niin kuin tähän seinään. Mä en avaa niitä. Mun tekis kauheasti niitä. Ei uskalla. Mut mä en saa. Tähän mahtuus isompi sänky. Homer Simpson taululle iso plussa. Se on oikeesti makea. Sieltä löytyy siis Bart Simpson. Et sä tiennyt mukaan? No en. Käydäs läpi. Sä et tiennyt napakympin Kari Salmelaista, etkä Kaitsuu, mut sit Bart Simpsonkin jäi. Se on seuraava makuuhuone. Onpa makea. Oi, täällä asuu joku tyttö. Tai nainen. Koska on nätisti sisuste. Tää on muuten tosi kiva. Ihan mielettömän makea. Sä saat tänne sängyn, sä saat säilytystilaa. Täällä myös löytyy vaatekaapit ja sitten toisaalta niinku työpöytä, meikkipöytä ja kaikki. Tää ei ole ollenkaan ahdas. Tässä on niinku oikeasti tosi hyvin tilaa. Ja jotenkin, niin kuin mä sanoin tuosta olohuoneesta, sehän on niinku hyvin käytetty. Se ei ole niinku liian iso, se on kompakti. Se on. Sama, niin kuin jos sä mietit kylpyhuonetilaa, siellä on kodinhoitotila, niin sehän on kompakti. Tähänkin mahtuisi vaikka kaveri yökylään. No Tiedätkö, tohon pattiin. 6-7. Seuraava. Oi. Ai että. Onpa hieno seinä. Mä tykkään aina, kun on jotain persoonallista. Tää on juuri sitä. Tää on tehty niinku tämmönen. Harry Potter. On makea. On makea. On todella makea. Onkohan nämä niinku yksittäisiä sivuja ollut? Silleen, että on tehty. Niin, missään silleen sivut missään järjestyksessä, että sä vois lukea kirjan tosta. Niin, iltasi aina. Ei tuolta yläkulmasta. Mutta sama juttu kuin äskeisessä huoneessa. Riittävästi tilaa. Täällä on muuten oikeasti hyvin säilytystilaa. Jokaisessa makkarissa. Kun mä tykkään silleen, että jos sä asut jossain huoneessa, se on sun huone, niin siellä on sun kamat. Eikä niin, että ne on jossain niinku muualla. Joudut jakaa äidin kanssa vaatehuoneen Niin. tai ei kiva. Ja toi katto. Tuo katto Mä tekin tykkään. Se on niinku, Täällä se on spesialiteetti. Täällä on yllättävän korkea tää huonekorkeus, siis muuten täällä yläkerrassa. Mennään sitten viimeiseen makuuhuoneeseen. Mitä sä pelkäät, kun sä menet tuolla hitaasti? Täällä on vähän eri sävymaailma kuin näissä toisissa makuuhuoneissa. Täällä on vähän tämmönen. Tää on niinku aikuisten. Mutta ainahan se on, ostat uuden kodin, niin ainahan sä haluat niinku jotain uusia. Ainahan sä haluat tehdä siitä teidän näköisen. Niinku tää on oikeasti isoin näistä ja tässä on hyvin tilaa. Sä pystyt luoviin kaiken näköisiä asioita tähän näin. Ja huomaatko, täällä perheessä telkkari on olohuoneessa. Ei ole makkareissa. Mutta tänne sais. Mutta täällä ei ole haluttu. Mä liputan tälle. Tää on iso ja tässä on hyvin tilaa. Ja tää koti on oikeasti sellainen, että tää on kuin tehty lapsiperheelle. Ja täällä meillä löytyy parveke vielä. Oma parveke. Joo. Kattokaa hei. Tässä on tää iso piha-alue. Siinä on mukava temmeltää, leikkiä ja tutustuu näihin talon muihin lapsiin. Tuliko sun nyt semmoinen fiilis, että haluaisi mennä tänne leikkiä temmeltää? No ehkä tälleen näin, tietysti, kun on toi -15. Niin. Mut Lissu, olisiko tuomion paikka? Nyt jo. Nyt jo, me ollaan käyty koko asunto läpi. Tuossa on muuten ulkona vielä siis autokatospaikka ja ulkovarasto. Ihan tälleen by the way. Ensimmäisenä meidän tulee arvioida tunnelma ja sovittiin Lissun kanssa, että venytetään vähän meidän skaalaa, eli 0-100, niin saadaan pikkusen näiden asuntojen osalta eroa. Tunnelma. Mun mielestä tässä asunnossa vallitsee hyvä sellainen, voiko sanoa, että perustunnelma. Perustunnelmalla mä tarkoitan sitä, että kaikki ihmiset ei halua, että asiat on monimutkaisia ja tilat on isoja. Niin kuin se voi jostain tuntua ehkä kaaokselta. Niin mun mielestä tää on niin kuin hyvin simppeli, selkeä lapsiperheen koti. Ihana puisto tossa. Mä annan tunnelmalle 72/100. No niin, Lissu. What about your feeling about this apartment? Nyt mä sain sen kiinni. Tästä tulee meille meidän vanha koti. Tästä tunnelmassa täällä. Eli semmonen kiireinen arjen pyöritys. Onko se hyvä vai huono? Se on se niinku fiilis, mikä mulle tulee. No, ei se oo huono fiilis, mutta tää koti on semmoisen just täydellinen. Että jos sulla on lapsia, sulla on menoa, sulla on harrastuksia, sä haluat helppoutta siihen elämiseen, niin tässä on hyvä pohjaratkaisu siihen. Se on kyllä totta. Tavallaan ehkä mä nyt komppaan tähän sen verran, että kun on liian paljon hulapaloota, niin pitää palata perusasioihin. Niin tässä asunnossa palataan perusasioihin, jotka on tässä erittäin hyvällä mallilla. Niin, ei ole kikkailtu. Ei ole kikkailtu. Silleen, mitään turhaa. Niin, että kaikki on niinku käytännöllisesti mietitty niinku sen elämän helppouden kannalta. Arvosana. Mä sanon 70/100. Lähit vähän kuitenkin komppaan. No niin lähinkin. Sijainti. Mehän ollaan Järvenpään Nummen kylässä. Tossa on hyvin lähellä meillä päiväkoti. Meillä on
Anttilan kouluun noin 1,5 kilsaa matkaa. Sieltä löytyy myös kaupat. Jos kun puhuttiin, että on lapsiperhekohde, pitää olla autot. Luonnollisesti kuskataan treeneihin ja näin, niin se ei ole ongelma. Sä asut täällä rauhassa, mutta sä joudut vähän, tiedätkö, liikkuu tiettyihin paikkoihin. Nykymaailmassa ajatellaan, että se voi jollekin olla ongelma, mutta on paljon ihmisiä, jotka ei koe sitä ongelmaksi. Esimerkiksi minä. Mä sanon sijainnin, mä menen siihen niin kuin 70/100. No mun sijainti, kun ajatellaan just lapsiperheitä ja semmoinen todennäköisesti tähän tulee muuttamaan, mä näkisin, niin päiväkoti on vieressä. Jos ei olla vielä sanottu, niin tämä Tai kohde sitten- sopii lapsiperhe. Niin, tai sitten jos ei ole vielä lapsia, niin te teette niitä lapsia täällä. Niin tuossa on päiväkoti siis ihan vieressä. Eli jos sulla on päiväkoti-ikäinen lapsi, niin ei tarvitse välttämättä 2 vanhemmalla olla oikeasti autoa. Sitten koulu nyt on ehkä vähän matkaa, mutta lasten, se on ihan hyvä liikkua 1,5 kilsaa kouluun. Mm. Ja bussi on tosi ihan vieressä, jolla sä pääset helposti juna-asemalle, Järvenpään juna-asemalle. Tai sit sä voit toki reippailla Saunakallioon, 2,5 kilsaa oli matkaa. Mutta tässä ei ole kauheasti siis ihan vieressä lähikauppaa. Sä et pääse kauppaan silleen, että käyn hakee makkarapaketin. Sen takia, että tässä ei ole kaupat aivan vieressä, mutta nyt voi tilata netistäkin. Mutta anyway, mä sanon sen takia, että 60/100. Perheriita tulossa. Eikä tule. Puitteet. Nyt mennään puitteiden osalta hyvin yksinkertaisesti. Tässä kodissa 111 neliöä. Joka ikinen neliö on käytetty hyvin hyödyksi. Kompakti paketti 111 neliöön, ihan älyttömästi kaikkea. Mä sanon, puitteet on oikeasti hyvät. Arvosana 80/100. Puitteet. Tossa on tosi toimiva toi piha ja se systeemi, että sulla on leikkialue sen vieressä heti. Niin se on ihan top juttu mun mielestä, niin kun lapsiperheitä ajatellen. Sitten sulla on makkarit kaikki tässä yläkerrassa ja tavallaan se yhteinen tila tuolla alhaalla. Erittäin hyvä juttu. Plus, että pystyt kuvaamaan Älä avaa väärää ovea video. Joo, pystyt kuvaamaan sen Älä avaa väärää ovea video. Keittiö, iso plussa keittiöstä. Se on tosi käytännöllinen ja tosi toimiva. Pakastin, jääkaappi, kummatkin isoja. Ja mahtuu se 10 hengen ruokapöytä. Tässä on hyvät puitteet. 85/100. Oho. Ja sitten viimeisenä, me ollaan aikaisemmin nostettu top 3 asiaa tästä kohteesta. Nyt me nostetaan molempien omat suosikit tästä kohteesta. Ja mun osalta, rumpeen pärinää, mä ihastuin tuohon saunaan. Ja ylipäätänsä se kompleksi, että siinä on kodinhoitohuone, simppeli, tyylikäs kylppäri, aivan ihana sauna. Niin meitsiltä iso plus. Vissu jäi miettimään. No on tää Nalle tässä. No vaikea sanoa vaan yksi asia nyt, kun me muutettiin tää juttu. Niin se, että mun täytyy valita vain yksi. Niin tässä olisi monta juttua, mutta mä halusin niinku tarttua tuohon mulle tosi tärkeäseen. Ehkä tästä asunnosta kaikkein parhaimmaksi, jos mun täytyy valita vain yksi asia, on nämä tilavat makuuhuoneet. Koska näissä on tosi hyvä koko. Tää on se juttu mun mielestä, mitä mä tuossa puhuin, että kun tää on järkevä. Tää on niinku tosi järkevä järkevä koti. Koska monissa paikoissa näkee, että on tingitty, varsinkin uusissa, niin on tingitty makuuhuoneiden koossa. Ja sä tiedät, lapset kasvaa, sä et voi niinku 2 vuoden välein muuttaa aina vähän niinku isompaan ja isompaan asuntoon, koska lapset tarvii enemmän tilaa, mutta täällä on valmiina. Tässä pystyy niinku perhe heittämällä elää sen 15-20 vuotta elinkaaren sillä tavalla, että niin kuin tässä nykyinenkin perhe, niin lapset on ollut pieniä, kun tähän on muutettu ja nyt sitten taas alkaa olla jo lähempänä sitä aikuisuutta kuin sitä niin kuin lapsiaikaan. Toimii, se kaari on eletty tässä. Mutta hei, tosiaan tämä kohde on meillä välityksessä. Tähän alle tulee linkki, mistä löydät lisätietoja, esittelyajat ja näin poispäin. Ja tuo oikeasti katsoa tää koti. Tää on upea. Nummenkylä, jos alueena ei ole tuttu, niin kannattaa käydä, tiedätkö, heittää sightseeing-autolla. Mekin ollaan tehty se. Rauhallinen, lapsiperheystävällinen alue, tämmöinen asuinalue. Mutta silti lähellä kaikkia palveluita. Ja turvallinen ympäristö kasvaa. Mutta hei, kiitos paljon sulle, kun katsoit videon. Iske tää kanava nyt tilaukseen. Lämmittää oikeasti meidän mieltä. Ei kai siinä. Tällekin löytyy se yksi ainut oikea ostaja. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Moi moi!